Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä halusin keskustella vähän kryptokomin palvelusta ja tosta CRO-tokenista. Tästä palvelusta on kyselty jonkin verran ja varsinkin nyt tässä lähiaikoina kryptokom on ollut ihan todella paljon näkyvissä kaikissa sosiaalisen median kanavissa ja kaikessa mahdollisessa, koska niillä on jättimäinen mainoskampanja käynnissä. Eli siis tuossa about kuukausi sitten Crypto.com aloitti tämmöisen 100 miljoonan dollarin mainoskampanjan, missä on pääkasvoina Matt Damon, ja sitten tämän jälkeen Crypto.com on muun muassa tehnyt tämmöisen pikkusen 700 miljoonan dollarin diilin Los Angelesilaisen koripalloareenan kanssa. Seuraavat 20 vuotta sen areenan nimi on Crypto.com Arena. Ja muun muassa näiden asioiden ansiosta Crypto.com tosiaan on ollut paljon pinnalla, mutta siitä on kyllä aiemminkin paljon puhuttu. Ja Kryptokomin yhteydessä on varsinkin aina puhuttu näistä Kryptokomin kryptokorteista. Ja mä teen vihdoin sen, mitä multa on jo monesti kysytty. Eli mä tilasin sellaisen kryptokortin itselleni, jotta mä pääsen siitä keskustelemaan siitä, että millainen se kryptokortti oikeesti on. Koska mä voin käydä läpi niitä etuja, mitä siinä saa tälleen niin kuin netin välityksellä. Mutta sitten kun mä oikeasti pääsen käyttämään sitä ja näen, että miten se toimii, tulee jotain ongelmia, niin se on paljon parempi ja tuo teille paljon lisäarvoa siihen, että mä oikeasti on käyttänyt sitä ja pystyn kertomaan omasta kokemuksesta. Eli käydään nyt tässä läpi vähän sitä, että miten toi kortin tilaaminen meni ja sitten vähän tuosta platformista ja CRO-tokenista itsessään. Ja sitten myöhemmin, kun mä oon saanut sen kortin, niin mä aion tehdä siis sit videon, että onko se ollut vörtti hankinta se kortti ja aionko mä esimerkiksi korottaa sitä noihin seuraaviin kortteihin. Koska mä otin nyt sen ilmaisen, eli sen, mistä tulee vähiten cashbackia takaisin. Mutta lähdetään tosiaan siitä, että siis tämä Cryptocomin mobiiliäppi on siis eri asia kuin Cryptocom Exchange, koska Cryptocomilla on siis tämmönen selaimessa toimiva Exchange, missä pystyy käymään kauppaa siis sit vähän niinku laajemmin ja niinku tekemään esimerkiksi tradeja sillä tavalla, että sä oikeasti päätät, että mihin hintaan sä haluat ostaa ja haluat lähteä myymään, koska sitten tämä mobiiliappi on oikeastaan niin kuin simpelimpi versio tuosta kaikesta. Ja sitten sen lisäksi, että se on simppelimpi just tähän kaupankäyntiin, niin sitten siellä on toi korttien ylläpito, mikä hoidetaan just sen appin kautta. Mutta tässä Cryptocomin appissa siis krypton ostaminen on tosi helppoa. Se on ihan muutaman napin kautta klikkaavaa, että tosta osta, ja sitten voit valita, että luottokortilla, missä on kolmen prosentin kulu, vai sä fiat-valuutalla, sinne voi siirtää sepasiirrolla rahaa, siinä menee... Ekal kerralla varmaan pari, pari päivää mä oon nyt itse siirtänyt sinne ekan kerran rahaa, vielä se ei ole tullut, mutta siitä on noin viisi tuntia, kun mä sen siirron tein. Mutta ilmeisesti jatkossa, sitten kun se eka siirto on tehty, niin sen siirron pitäisi olla myös paljon nopeampi. Eli tota, siitäkin mä aion sitten päivitellä sit siinä seuraavalla videolla tästä aiheesta. Mutta tosiaan ostaminen käy helposti, siitä vaan klikkaa, että mitä haluu ostaa, ostaaks just luottokortilla vai euroilla. Mä itse asiassa tein ekan ostoni tuolla Visa-kortilla, ja ei ole siis mikään luottokortti oikeasti, vaan Visa Electron ihan, millä pystyy tekemään. Mä ymmärrän, että mä puhuin luottokortilla että mä tarvitsin ihan pankkikorttia. Tuossa oli ainakin kuukauden, että sai ilmatteeksi noin visa-ostot, eli mä en joutunut maksamaan sitä kolmen prosentin kulua, kun mä ostin. Mutta semmoinen juttu, mikä kannattaa ymmärtää tässä kohtaa, niin on se, että tässä ei tosiaan tuu mitään erillistä transaktiomaksua niin kuin siinä, kun sä ostat sitä. Eli jos sä ostat euroilla, mitkä sä oot siirtänyt sinne tilisiirrolla, niin siinä ei tuu mitään niin kuin suoraa kulua näkyviin, mutta se ei tarkoita, että ne olisi ilmaisia ne ostot, vaan ne ottaa ne kulut siellä spreadissä. Eli se kulu on laskettu sieltä hinnasta pois. Jos lähtisi siinä kohtaa vertailemaan sitä hintaa, kun sä ostat sitä niin jonkun toisen muun palvelun kanssa, niin siinä voisi huomata tämän eron. Tämä on, tämä on tosi yleistä, että tämmöistä spreadia käytetään näissä palveluissa. Se, mikä tässä spreadissä on ärsyttävää, niin on se, että ei tiedä, että kuinka paljon sitä kuluu oikeasti menee, mutta noiden isoimpien valuuttojen kanssa ne spreadit on pienemmät ilmeisesti, ja sit mitä, pie mitä niinku harvinaisempi kryptovaluutta on, niin sitä suurempi se spreadi on, koska sitä enemmän se myös maksaa niille, että niillä on se siellä palvelussa. Ostaminen oli helppoa, mutta miten se kortin tilaaminen? Siinäkään ei ollut siis mitään hirveän vaikeaa. Tosiaan se, sit kun oli rekisteröitynyt ja tunnistautunut kasvojensa kanssa sinne, niin. Sitten sä pyysit, että mä vielä varmistan mun osoitteen. Eli mun piti kannata sinne joku sähkölasku tai joku muu lasku, mikä mulla on tullut, missä näkyy mun nimi ja mun osoite. Ja sen, osoit ja sen osoitteen tarvitsisi olla se sama, minkä mä laitan sinne Cryptocomin appiin. Ja sitten kun nämä oli varmistettu, niin sitten ne pisti mulla hakemuksen siitä semmoisesta digitaalisesta kortista, mikä. Ja toimii sen appin kautta ja pystyy niin NFCn kautta maksamaan. Ja sitten kun se oli saatu läpi, niin sitten pisti hakemuksen siitä oikeasta fyysisestä visakortista. Ja nyt tässä niin kuin about kaksi viikkoa sen jälkeen, kun mä tein ton tilin, niin mulle tuli ilmoitus, että se mun kryptokortti on nyt matkalla. Eli noin pari viikkoa myöhemmin ne on lähettänyt sen ja nyt vielä odotellaan, että kuinka on menee sitten tässä itse postitusajassa. Ja tosiaan noissa kryptokorteissa, niin siinä on useampi eri taso ja se ensimmäinen taso on ilmanen, ja siinä saa prosentin cashback. Tämä cashback maksetaan siinä CRO-valuutassa, mikä on tämän kryptokomin oma valuutta. Sinä ei tule oikeastaan mitään muita etuja kuin vaan se, että sä saat sen prosentin cashbackia. Se maksetaan kaikista ostoksista, minkä sä teet sillä. Se käy kaikkialla, missä käy Visa, ja jokaisesta ostosta maksetaan cashbackia. Eli esimerkiksi jos vertaa vaikka S-ryhmää täällä Suomessa, niin S-ryhmällähän sä saat puoli prosenttia etua, jos sä käytät S-tukortti Visaa, S-ryhmässä, mutta sä et saa sitä maksutapaa etua missään muussa kaupassa, se maksetaan vaan S-ryhmän kaupoissa, niin tässä on hyvä etuna se, että sä saat sitä cashbackia kaikista ostoksista. Se voi olla netissä se ostos, se voi olla fyysisesti jossain kaupassa ja kaikista saa sen prosentin takaisin. Ja sitten sen lisäksi, kun se maksetaan vielä tuona CRO-valuuttana, niin siinä on vielä mahdollisuutena se, että se CRO-valuutta kasvaa arvossaan. Eli esimerkiksi nyt toi CRO on reippaasti yli 200 prosenttia noussut viimeisen kuukauden aikana, niin jos mulla olisi ollut tämmönen kortti jo pari kuukautta sitten, niin mun bonukset olisi kasvanut aika isoiksi jo tähän mennessä. Mutta sitten jos haluaa päästä siihen 2 prosentin cashback-tasoon, niin siinä kohtaa tarvii steikata sitä CRO-tokenia. Eli sul täytyy siinä kohtaa steikata 350 euron edestä sitä CRO-ta. Sit kun sä oot tehnyt tämän, niin se täytyy tosiaan lukita puolen vuoden ajaksi. Ja silloin sä saat sit 2 prosenttia cashbackia, ja sitten sulla maksetaan myös Spotifyin kuukausimaksu takaisin. Mutta tässä tasossa on se hieno myös, että tänne on tosiaan referral-koodi, mikä mullakin on tuolla alhaalla. Ja ton referral-koodin avulla me saadaan molemmat 25 dollarin edestä sitä CRO-valuuttaa. Jos sä, ketä käytät sitten mun referral-koodia, niin hankit ton kakkoskortin, eli sen, mihin steikataan, 350 euroa edestä sitä Ja tosiaan sen referral-bonuksen saa vaan silloin, jos hankkii sen toisen kortin tai korkeamman. Toki jos sä steikkaat enemmänkin, niin sit sä saat myös sen, mutta täytyy hankkia vähintään se 2 prosentin kortti. Mä en itse ole vielä sitä hankkinut, mutta mä oon kyllä nyt pohtinut sitä, että se voisi olla ihan hyvä hankinta. Katsotaan nyt miten se toimii ensin ja sitten mietitään uudestaan, että haluatko mä hankkia sen 2 prosentin kortin. Mutta tosiaan tää nousee sitten 350 3500, 35 000 ja 350 000. Ja jos sä steikkaat 350 000 euroa CRO-valittuna, niin silloin sä saat 8 prosenttia takaisin kaikesta plus kaiken näköistä muuta ekstraa siihen päälle. Mutta tosiaan keskustellaan tuosta kortista enemmän oikeastaan sit, kun mä oon päässyt käyttämään sitä, niin mä voin oikeasti kertoa, että miten se esimerkiksi toimii ja mitä niin kuin, ongelmia siinä on ollut. Sitten mä haluaisin tässä lopussa keskustella vielä vähän tuosta CRO-tokenista, mikä on tosiaan nyt viimeisen parin kuukauden aikana tullut ihan törkeästi ylöspäin. Viimeisen kuukauden aikana CRO-token on tullut 271 prosenttia ylöspäin nyt tässä kuvaushetkellä. Mä oikeastaan oon pohtinut tämän videon tekemistä jo koko tämän viikon. Mä kuvaan tätä nyt tässä torstaina. Ja tänään torstaina on nyt sitten käynyt se, mitä mä odotin, että tulisi tapahtumaan jonain päivänä just aika lailla tällä viikolla. Eli siis, koska tämä Zero Token on noussut koko ajan vaan ylös, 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 niin kuin oikeasti tosi jyrkkää nousua, no täytyy olla jyrkkää nousu, jotta voi kuukaudessa tulla 270 prosenttia ylöspäin, mutta viimeisen vuorokauden aikana tämä CRR-token on tullut 18,5 prosenttia alaspäin. Eli siis koska tämmöisissä nousuissa, mitkä on tämmöisiä parabolisia nousuja, mitkä menee momentin avulla just ylöspäin, niin siinä ei ole niin kuin, mitään mahdollisuutta oikeastaan tietää, että missä kohtaa se loppuu. Koska tuommoisessa nousussa, kun mennään vaan ylös, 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 niin siinä yleensä käy niin, että sitten jossain kohtaa se tulee se katto vastaan, ja sit mennään vähän alaspäin ja etitään niin kuin, tukitasoja sieltä. Ja sitten vasta voidaan niin kuin, ruveta miettimään, että mikä olisi sellainen niin kuin, järkevä se, seuraava taso, että kuinka mennään ylöspäin. Eli mua ei yllättänyt niinku yhtään tämä, että tämä on tänään korjannut näin paljon, ja voi olla, että seuraavien päivien aikana tämä tulee korjaamaan vielä lisää. Tämä korjaus on lähtenyt aika selkeästi sen takia liikenteeseen, koska tuolla on esimerkiksi Bitcoin lähtenyt nyt taas vähän nousuun. Tässä kuvassa hetkellä Bitcoin on 58 600 dollaria, mikä on viime viikkojen hinnoissa, niin ei nyt kauhean korkealla, mutta ollaan korkeammalla kuin noin meidän pohjalukemat, missä oltiin noin 55 000, 000. Ja samaan aikaan esimerkiksi Ethereum on kovas nousussa noin 4500 dollaria tässä kuvaushetkellä. Ja se, minkä takia mä odotin, että se CRO-token jossain kohtaa lähtee alaspäin, niin on just se, että koska nämä kaikki muut virtuaalivaluutat, paitsi metaversumikoinit ja sitten tämä CRO ja Avalanche, nämä on ne, mitkä on nyt oikeastaan noussut viime, viikkoina, niin mä odotin, että sitten kun Ethereum ja Bitcoin ja nämä isoimmat muut kolikot ja alkaa nousemaan ylöspäin, esimerkiksi BNB on noussut tänään kanssa melkein 10 prosenttia, niin sitten kun nämä lähtee nousemaan, niin sitten kaikki treidaat, jotka on ollut siellä CRO, boomissa mukana, niin tietenkin siirtää sitä rahaa sitten takaisin enemmän näihin. Ja siinä kohtaa just ottaa niitä omia voittoja ja siirtää niitä takaisin näihin. Eli tää on just perinteistä se, mitä tapahtuu kryptomarkkinoilla, että kun joku yksi koini menee tosi kovaa ylöspäin, niin treidaajat esimerkiksi siirtyy siihen vahvemmin. Sitten kun sen momentumi alkaa hidastua ja muissa kryptoissa alkaa taas vähän näkyä elonmerkkejä, niin sitten se aika nopeasti siirtyy se raha näihin muihin kryptoihin. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö CRO-tokenilla olisi paljon potentiaalia ja etteikö se olisi niinku sa saanut ihan selkeästi omaa paikkaansa nyt tuolta isoimpien kryptovaluuttojen joukosta. Tämä Crypto.com on ehdottomasti tänä vuonna edennyt tosi paljon. Ne on esimerkiksi tuonut vähän aikaa sitten uuden lohkoketjun, mikä on suora kilpailija Binancein Smart Chainille. Ja sitten tää on aika hyvä ajatukseen, kun Binance Smart Chainilla on nyt ollut jonkin verran ongelmia. Tässä on niinku potentiaalia Crypto.comillakin lähteä oikeasti taistelemaan esimerkiksi Binancea vastaan. Mutta itse just odottelen tällä hetkellä, että me tullaan ehkä Crypto.comin tämän cr kanssa jonkin verran alaspäin. Ja sitten kun kaikki muu lähtee nousemaan ylöspäin, niin sitten se lähtee kanssa sieltä boostaamaan niiden kanssa takaisin ylös. Mutta en odota, että mitään ihan järkyttäviä nousuja nähdään enää siinä, ollaan kuitenkin jo aika korkeissa hinnoissa verrattuna just parin kuukauden takaiseen, eli nousu on ollut tosi kovaa. Mikään ei kuitenkaan voi nousta ikuisesti. Mutta mä oikeastaan haluaisin tehdä vain tämmöisen niin vähän päivittelyvideo, että hei, mä oon tilannut semmosen kortin ja just vähän avata, avata, ajatuksia tästä palvelusta. Ja sit kun mä saan sen kortin, niin käydään sitten tarkemmin läpi, että miten se on mulla toiminut ja miten se aloitetaan ja tälleen. Jos kiinnostaa toi Cryptocomin palvelu, niin käytä ihmeessä tuota mun referral-koodia, jos sä aiot hankkia semmosen kortin, niin tosiaan jos sä hankit sen 2 prosentin kortin, niin sitten saadaan molemmat 25 dollaria edestä sitä CRO-tokenia. Ja jos on vaikeuksia sen palvelun käytössä, niin Bitcoin-keskuksen kanavalle on joko tänään tullut tai tulee lähipäivinä tämän kryptokomin sovelluksen tutoriaali, missä käydään läpi kattavasti just, että miten, miten sinne rekisteröidytään, miten tehdään ostoja, miten siirretään rahaa jne. Eli jos on vaikeuksia, niin bitcoin keskukset löytyy siihen sit apua. Mutta sellainen video tällä kertaa, toivottavasti tykkäsitte, pistäkää kommenttia alle, että onko teillä itseltään kryptokortti, mitä te mietitte tästä aiheesta. Pistäkää tykkäysnapi pohjaa ja kanava tilaukseen ja auttakaa mua saamaan 10 000 tilaajaa tämän vuoden aikana. Se olisi ihan mahtavaa. Kiitos kaikille, jotka on tilannut ja kiitos kaikille, jotka tilaa just nyt. Nähdään seuraavassa videossa tyypit.